Man, I really hate my life. This is the worst day ever, and there is nothing to do in Helsinki. Yeah, me too. Finland is the worst country ever. I agree with my classic clone. What should we do to escape Finland? No! We know what to do. We are going to escape Finland by running to Gao City. Good idea, classic Bob. We are going to escape Finland too. Oh no. I hear heavy footsteps coming. Bob ja klassikko Bob, mitä te luulette tekevänne täällä juuri nyt? Teidän pitäisi olla kotiarestissa 43 viikkoa. Nothing. We're just about to escape Finland because it sucks. Okei, laitan pesukoneen päälle. Joten Bob ja klassinen Bob, älkää tehkö mitään pahaa, ja olen heti takaisin 7 minuutin kuluttua, ymmärrättekö? Musiikkia ja muutakin. Thanks a lot, Dad. Okei, nyt on aika tarkistaa, missä Bob ja klassinen Bob ovat. Hetkinen, missä he ovat? Ehkä luulen heidän paineen Suomesta ehkä 10 minuuttia sitten. Voi luoja, miten mustelmilla he ovatkaan. Antakaa minun ottaa nämä typerät häiriköt kiinni ja löytää ne nyt heti, ennen kuin he joutuvat vakaviin vaikeuksiin, ja ennen kuin on liian myöhäistä. Hei Bob ja klassikko Bob. Teillä on 5 minuuttia aikaa palata, tai muuten teidät on kotiarestissa vielä pidempään kuin 43 tai 86 viikkoa. En vitsaile. Jos ette pysähdy, joudutte molemmat todella suuriin vaikeuksiin, koska olette pahimpia häiriköitä ikinä. Olen tosissani, teillä on 4 minuuttia ja 48 sekuntia aikaa, tulkaa nyt takaisin. Oh no. My mom is angry at us now. Oh. Bob and Classic Bob. How dare you escape Finland and return to Gonimet City without my permission? You know your legs will be tired on day 1 when you run, and you will be sweating. First of all, you can't escape Finland. Second of all, you're the worst troublemakers in the world. And third of all, you're still grounded. That's freaking it. You're both so grounded for 100 weeks. Go to your rooms right now. Why?